Mitäköhän puuttuu? Lassisi. Oi, tietysti niin. Tämänkö mä annan? Noin. Eli se oli ensin tämä. Oli keltainen mekko. Ja tämä. Ei. Toistepäin. Noin. Voin vielä vaan nämä päälleni. No niin, nyt mä oon valmis. Mennään. Siellä sataa. Ihan samaa. Sillä välin yhdessä toisessa paikassa. Avatkaa parvekkeen ovi sittenkin. Selvä. Sain sen auki. Menemme ulos. Hyvä on. Koskakohan se sun sisko tulee? Enpäs tiedä, se on aina myöhässä. Täällä sataa! Mitäs mä sanoin? Varo korvias. Joo, varoin. Varoin. Vihaan sadetta.